tuossa keskellä, mä tuun kanssa keskellä. Mukkava aloittaa puolustuksessa ja liikkeen hyökkäyksessä. Tehdään nyt näin. Keskellä mun kanssa. Keskellä on kaksi tyyppiä, varmaan Jena ja Peksa. Jompikumpi hyökkää, niin tai siis hyppää. Kuka täällä hyppää? Onko se keskellä? Tää kätienä ei oo paha homma. Oot koko aika siinä niinku näin, vähän hivelet sitä. Silleen. Joo. No sä kuitenkin hyppäät niin. Mä voin hypätä. No pidä Antti. Proto! Rauhassa jätkät. Keskeltä hakee. Rauhas! Keskeltä. Proto, tuu tänne. Oomi olla. Ei oi. Suu. Hyvä. Saat hyvää kun vanhaa. Varmaa! Varmaa!
kiinni. Keskeltä! Keskeltä! Ei vaan. No Joonas menee hyökkäykseen. Nikke jää keskeltä. Menee hyökkäykseen. Ei kun siis meidän Peksa missä on. Mä yppän. Toinen pakki mukka. Pyrin perässä, onko? Mukko kato Harri. Me vaan sinne minne Peksa. Just sen vielä. Jää vaan. Oliko? Alla on froto. Heitto. Maata. Oi vittu! Rauha! Hot!
Jätkät mies vartion. Noniin! Proto oikee! Alla on! Ukko! Kovempaa, Toni. Ota siitä, ei silloin mitään väliä. Proto hae keskeltä se liidi. Yli jo. Hyppää Toni. Keskipisteeseen päin. Niinku aina. Heitto. Proto hyppäämään. Alla on. Mä myyritin sen.
Tai oikeastaan toisinpäin. Proto! Proto! Pelaa Pekkaa vastaan. Joonas menee Holmia vastaan. Sitten te juoksette ristiin siellä. Te olette voitolla, niin. Ihan sama. Oh, joo. No niin, jätkät, hakekaa keskeltä. Tarkemmin vaan miestä vartti. Niin. Behind. Okei, okay, Pekka! Super goal!
Ukko!
Ihan ei kiiret. Kattokaa laita. Valmi! Sun on Nikke! Pakita! Proto keskeltä! Siihen Nikke. Kuuntele. Rauha on! Hot! Pistä alle! Hot! Jatka. Hei, mistäkään!
36, 42 for the shirts. Need to prep something for the final quarters. Jos joku täältä lähtee hyökkäämään, niin totta kai seurataan. Sillä, että tänne jää joku niinku pitkille potkuille. Targetiksi. Mä potkin vaan suoraan maahan. Aika törkeä jatkaa peliä, kun kaksi miestä on mais. Ei jatku, kyllä keskeytetään. Oliko se maali? Oliko se maali? Oli se maali, mutta pari matkasta pihan. En mä tiedä, ihan sama se mulla.